Raamattu on tosi kiinnostava kirja. Raamatussa on jänniä ja onnellisia asioita. Lue sinäkin Raamattua. Kaikkien maailman lasten pitäisi saada kuulla Jeesuksesta. Hei Tessa! Mitä sä teet? Mä teen tällaista rakkausjuttua. Ai mitä? Rakkausjuttua? Ei, kun rakkausjuttua. Aa! Joo, kiva. Rakkaus on lempiä. Seela! Kuka rakastaa sua tosi paljon? Mun äiti. Mut mieti, että Jumala rakastaa meitä tosi paljon, enemmän kuin äiti ja isä. Niinpä. Se on tosi siisti juttu. Mitä mun pitikään kirjoittaa? Ei kersku. Rakkaus on kärsivällinen. Rakkaus on lempeä. Rakkaus ei kadehdi, ei kersku. Hei, mitä siihen tulee? Ei pöyhkeillä. Hei, tästä pitäisi kertoa kaikille. Hei joo, mä sain tosi hyvän idean. No niin, nyt me voidaan alkaa leikkaamaan tällaisia rakkaussydämiä. Hyvä idea! Ei koskaan katoa. Kaikkien ihmisten pitäisi kuulla, että Jeesus rakastaa niitä. Just niin. Thank you.
Se on sydän. Ai sydän? Mm. No. Oletko itse tehnyt tämän? No joo. Kiitos. Sydän. Kiitos. Ole hyvä, ole hyvä. Ai kiitos. Mites tämä on? Sydän. Kiitos. Ihanaa. Mä laitan tän talteen. Ihanaa, kiitos.